Hannu Henriksson puolusti Ilveksen maalin edustaa 455 ottelussa, mikä on eniten seuran historiassa. Mitalikokoelmaan kertyi noilta vuosilta 1 SM-kulta ja 2 SM-pronssia 1 nuorten SM-kullan lisäksi. Hänen pelipaitansa rinnusta koristi C-kirjain joukkueen kapteenin merkkinä 2 kaudella. Hannu Henriksson edusti Leijonia 2 miesten MM-kisoissa sekä 3 junioreiden arvoturnauksissa. Hannu Henrikssonin komea kiekkoura huipentui erotuomaritehtävissä, missä hän tuomitsi 2 miesten ja 1 alle 18-vuotiaiden poikien MM-kisojen lopputurnauksissa.